Hyvä, hitto. Sä oot hyvä jätkä. Mut se maksaa. Häh? Yhden pissi. Saat vaikka kaksi. Saat vaikka kaksi ihan puhtaa. Siitä ilosta, että ei meidän tarvinnut jäädä sinne lastenkaan pyörään. Hän olis voinut pitää vaikka joku limudin. On se hauska. Oi. Siis miten noin nyt yhtäkkiä on täällä? Tiedätkö muuta, missä Aino on? Mä ajattelin lähteneen jonnekin. Toivottavasti ei töihin kuulemaan. Me sovittiin, että me juhlitaan tänään yhdessä. Olisiko se tuossa huoneessa? Aino! Siinä sä oot. Mitäs sä täällä? Tultiin tänne, mutta... Onks me pyhämä pidät? Joo. Okei, tehdään. Hei, Sampo, onks mun pyjamaa lainata? Hei. Ai sä olitkin kotona? Joo. Mä nukahin töiden jälkeen. Oi reppana.